Moi. Tämän videon aiheena on se, että mitä aikuisten pitäisi ajatella lasten tupettamisesta tai yleensäkin somen käytöstä. Tämä video on siis erityisesti tarkoitettu sellaisille lapsille ja nuorille, jotka harkitsevat tupettamisen aloittamista sekä heidän vanhemmilleen. Mä olin 3 vuotta sitten eka kertaa tupekonissa ja hämmästyin siitä, miten paljon ja miten innoissaan olevia nuoria siellä oli. Ja myös ihan pieniä lapsia. Ja silloin mä tein semmoisen video, jossa mä sanoin, että lähdetään hei kokeilemaan. Mut sen videon kommentteihin tuli sit tämmösiä havaintoja, että ensinnäkin sinne tuli aikuisia, jotka oli vähän sitä mieltä, että ei saisi innostaa nuoria tupettamaan. Ja sitten tuli nuoria, jotka kertoi, että vanhemmat on kieltänyt. Ja tänään mä puhuin sitten Tupekonissa semmoisessa paneelikeskustelussa Pelastakaa lapset-järjestön Annina Lundvallin kanssa tämmöstä asiasta kuin lapsen ja tupettajan oikeudet. Ja mä haluaisin ihan alkuun tähän nyt heittää muutaman ajatuksen, että miettikääpä semmoista asiaa, että lapsella on oikeus ilmaista omia ajatuksia, oikeus oppia uutta, olla läsnä myös siellä digialustalla. Ja sitten yksi asia, mistä on jonkun verran ollut puhetta, että lapsella on oikeus yksityisyyteen. Eli myös aikuinen, sinä kun postaat lapsestasi kuvia Facebookiin, niin muista kunnioittaa lapsen yksityisyyttä. Ja lapsella on oikeus sanoa, että voiko sitä kuvaa käyttää vai ei. Oikeasti mä välillä vähän mietin, että kumpi on huolestuttavampaa, se, että lapset on aktiivisia somessa, vai se, että me aikuiset ollaan niin avuttoman pihalla, että me nostaa vaan kädet sille pystyy, että no, ne puuhaa siellä jotain omiaan. Kyllä meidän tarvitsisi vähän välittää ja vähän osaa ohjata. Ja siksi mä oon koonnut tähän nyt muutamia vinkkejä, että nää ainakin kun hanskaat ja tarkastat lapsen kanssa, niin sitten se somessa ja tupessa pyöriminen on vähän turvallisempaa. Tämä yksityisyyden suojahan tarkoittaa nyt esimerkiksi sitä, että kenenkään kotona ei saa kuvata ilman lupaa. Et esimerkiksi kun mä tupetan meidän kotona, niin pitää vähän miettiä, että mitä tässä videolla voi näyttää ja mitä ei, ja siitä voi niin kuin kotona yhdessä sopia. Tai nyt, jos sulla on tupettava lapsi, niin sulla on ihan oikeus sanoa, että mä en halua, että mun kotona kuvataan. Toisaalta miksi sä sanoisit, eikö se ole parempi, että sä näet, mitä on tekeillä ja oot vähän kärryillä. Ihmisen salakuvaus ei ole ok. Valitettavan paljon törmää semmoiseen, että esimerkiksi koulussa salakuvataan luokkakavereita ja sitten niitä jaellaan niitä klippejä jossain WhatsApp-ryhmissä. Se ei ole ok. Eli sulla on oikeus yksityisyyteen, jos joku loukkaa sitä, sä voit puuttua siihen ja kannattaakin puuttua. No sitten usein puhutaan siitä, että no julkisella paikalla saa kuvata ketä vaan. Kyllä saa, mutta sitten on eri asiat, saako julkaista. Esimerkiksi ei saa julkaista semmoista kuvamateriaalia, joka on otettu niin kuin halventamismielessä. Tai sä et voi mainoskäyttöön vaikka käyttää jonkun ihmisen kasvoja. Ilmaisen ihmisen antamaa lupaa. Mitä jos sun lapset tulee tupetähti? Paljon todennäköisempää on, että ei tule. Jokaista tämmöistä tupetähteä kohden on tuhansia kanavia, joilla on muutamia seuraajia tai muutamia kymmeniä seuraajia. Jos mietitään sitten vaikka sitä tupettamista ammattina, niin vaikkapa siihen, että tienaisi 1 000 euroa, niin tarvittaisi 1 000 000 katselukertaa. Ja sitten 1 000 eurosta menee tietenkin verot. Veroja pitää muuten myös maksaa niistä hyödykkeistä, mitä saa, vaikka niitä tavaroja, matkalahjoja, jotka liittyy siihen blokkaamiseen. Ja sitten toisaalta veroja pitäisi maksaa esimerkiksi semmoisista arvottavista tuotteista, mitä niille seuraajilleen arpoo. Eikö se ole jännä juttu, tämmöiset niin, lakipykälät, joita olisi ehkä hyvä tietää tupettajankin. Ammattitupettajathan saa tuloa ja muutakin kuin siitä YouTube-mainonnasta. He saa vaikkapa erilaista esiintymisestä. Heillä voi olla omia tuotemerkkejä, sitten just siitä kaupallisesta yhteistyöstä, että he esiintyy joku mainostajan videolla tai mainostajan tuote esiintyy heidän videolla. Ja tämä kaupallinen yhteistyö pitää muuten selvästi merkitä. Piilomainonta ei todellakaan ole ok. Omaa ekaa kanavaa ei kannata siis lähteä tekemään sille, että vitsi, mä tavoittelen seuraajia ja teen nyt semmoista sisältöä, kun tupeen kuuluu tehdä, että tätä muutkin tekee. Vaan pitää tehdä jotain semmoista, joka tuntuu omalta, josta itse on innoissaan. Ei sitä muuten jaksa. Että kyllä se kestää yleensä vuosia, että saa jonkunlaisen seuraajakunnan. Eli jos sitä tekee vaan semmoinen niin kuin seuraajaluvut ja rahankiilto silmissä, niin se voi olla aika lyhytjänteistä sitten. Mähän on oikein malli esimerkki. Mä oon tupettanut 4 vuotta ja mulla on mitä 230 seuraajaa, mutta musta tää on edelleen kiva, tää mun harrastus. Semmoinen vinkki, että eihän niitä videoita heti pakko tehdä sillä, että lähtee julkaisemaan. Että voi ensin harjoitella sen kameralle niin puhumista, niin kuin huomaatte, tässäkin mä niin kuin änkytän. Sitä voi harjoitella, sitten voi vaikka julkaista aluksi sellaisia piilotettuja videoita, että sen linkin jakaa vaan ystäville ja pyytää heiltä kommentteja. Ja siinä sitä oppii sitten tekemällä.
tämä on hyvä keino lasten kanssa. Mekin tehtiin silleen, että aluksi tehtiin tämmöisiä piilotettuja videoita. Sitten alettiin tekemään semmoisia videoita, missä ei kasvoja näy. Esimerkiksi pelivideoita tai jotain semmoisia leikkivideoita. Ja sitten vähitellen opetettiin sitä, että mitä se tupettaminen muuta voi olla vaikka omalla nimellä, omilla kasvoilla. Nyt jos sitten mietitään, että kaikista ei tule sitä ammattitubettajaa, niin mitä hyötyä tästä on niin kuin lapsille ja nuorille ja aikuisillekin? Mun mielestä oleellista on se, että tässä oppii ihan hirveästi esiintymistaitoja. Oppii kiteyttämään sanoman ja sitten oppii tämmöisiä teknisiä taitoja. Kuvaamista, editointia, kaikkea semmoista vähän niin kuin graafista suunnitteluakin, jos vaan kiinnostus riittää. Ja ainakin niin kuin tulee semmoista uskallusta tehdä asioita. Et mun mielestä on hyvä harrastus. Et mä en usko, että netti tai videot on katoamassa minnekään. Että kyllä aikuisetkin törmää niihin työelämässä, että oletetaan jo, että sulla se video syntyy. On videoneuvotteluita, videohaastatteluita, vaikka mitä. Nyt some yleensäkin, niin hienoa on se, että sä löydät vertaisiasi. Mietipä, jos asuit jollain pienellä maalaiskylällä ja olit vähän erilainen kuin muut. Niin kyllä se olo oli aika hankala, kun taas nyt sä voit mennä tonne YouTubeen ja etsiä sieltä muita, jo on samanlaiset ideat ja ajatukset ja arvot kuin sulla. Sieltä löytyy semmoista vertaistukea. Se on hienoa. No sitten, lapsella on oikeus olla lapsi. Eikä lapsen tarvitse kaikkia tämmöisiä lakiasioita tietää. Siksi aikuisen on hyvä tietää esimerkiksi tekijänoikeusjutuista. Saako jotain musaa, toisen kuvia, videoita, käyttää omilla videoilla. On hyvä kertoa, että jos lapsi törmää netissä johonkin semmoiseen, jonka hän kokee ahdistavaksi, niin siitä pitää kertoa aikuiselle. Sitten aikuinen tietää, että miten sen asiakas toimitaan. Omia yhteystietoja ei jaeta tuntemattomille. Voi olla turvallista perustaa se oma ensimmäinen kanava jonkun nimimerkin taakse. Juuri tästä syystä. Ei tietenkään kerrota osoitetta. Ei kuvata sillä lailla, että tunnistaa, että noi asuu tuolla. Sananvapaus on jännä juttu, kun sehän tarkoittaa sitä, että sun videolle voi tulla vaikka joku vähän negatiivinen kommentti, joku ei tykkää siitä, mitä sä teet, ja sananvapauden pois se on ihan ok. Mutta sitten on tärkeää erottaa, että mikä on vaikka uhkaus, tai mitä on vihapuhe. Ja kyllä tubettajan, varsinkin aikuisen tubettajan, tai sitten sen tubettajan vanhemman velvollisuus on ikään kuin huolehtia siitä, että pitää sillä omalla kanavalla niistä pelisäännöistäkin, että mitä mä hyväksyn täällä, minkälaista kieltä mä hyväksyn. Monet nuoret opettajat näyttää olevan sitä mieltä, että ei kannata mihinkään reagoida mitenkään, että trolleja ei kannata ruokkia, sekin on varmaan totta, mutta hiljaa olemalla hyväksytkö sä jonkun. Kyllä mun mielestä raja on ainakin siinä, että jos on selvästi niinku rikollista semmoista vihapuhetta, uhkauksia, henkeen menevää uhkausta, niin kyllä siihen pitäisi reagoida. Tämä tubettajan vastuu mun mielestä liittyy myös sisältöihin. Tubettaja omalla esimerkillään innostaa. Ja sitten kun ne seuraat on usein hyvin nuoria, niin kyllä tubettajan pitää miettiä, että kun mä tätä teen ja muut mua matkii, niin onko se järkevää. Nyt on ollut esimerkiksi jotain semmoisia haasteita, että juo mahdollisimman paljon vettä lyhyessä ajassa, mikä ei ole vallan terveellistä. Tai vaikkapa oli tämä pellejuttu, että kerrottiin tämmöisiä pellepelottelujuttuja. Ei ollut kiva juttu. Ja sitten on tämmöisiä vaikka, että tunkeudutaan johonkin yksityisalueelle tai johonkin niin kuin vaikka hylättyyn tehdasrakennukseen ja tehdään sieltä videota, että vitsi, täällä on makeeta. Ja sitten kun pienet lapset menee perässä sinne, ei ne ole mitään turvallisia paikkoja kulkee, eikä luvallista mennä sinne yksityiselle alueelle, niin sitten sanotaan, että no, en mä ole ketään kannustanut, että tämän videon idea oli just se, että kenenkään muun ei tarvitsisi mennä. No, joo, kyllä sitten pitää kantaa vastuu siitä tekemisestä. Sä oot niin kuin tubettajana, näytät mallia. Niin kanna sit vastuu siitä. Älä tee hölmöyksiä. No, kyllä kaikki hölmöilee elämässä. Mut sit pitää sanoa, että mä mokasin. Sitten yksi sellainen aikuista pitäisi opetella. Monet lapset hoksaa jo, että kaikki, mitä näkee netissä, niin ei ole totta. Mutta aikuiset vähän menee näihin valeuutisiin ja muihin helpoimmin. Että Facebookissa kiertää milloin minkälainenkin valeuutinen. Eli aina kun joku tuntuu uskomattomalta tai jotain vähän liian makealta, niin kannattaa miettiä, että ketä hyödyttää se, että mä jaan tässä sieltä. Kuka voisi olla tän takana? Nuoret on aika hyviä näkee feikkauksen, mutta aikuisilla on tässä haastetta. Sitten vielä yksi vinkki, että sulla on oikeus sun omiin sisältöihin. Mieti nyt, jos olet vaikka kaverin kanssa tube-kanavaa perustamassa. Varmista, että sulla on ne salasanat ja niitä ei toinen muuttele. Että pitää olla se yhdessä se pääsy niihin sisältöihin, mitä olette tehneet. Siitä pitää sopia etukäteen ennen kuin ongelmia tulee. Elina Koivumäki oli tuolla tubekonissa kertomassa paljon semmoista jännittävää tekijänoikeusasiaa,
lisää. Ja mä teen siitä varmaan sitten erillisen videon. Jos tämmöiset aiheet kiinnostaa, mä voin kutsua puhumaan näistä vaikka jonnekin koulun vanhempaan iltaan tai mihin vaan. Ja mä aion kirjoittaa semmoisen koosteen näistä myös omaan blogiini, joka on osoitteessa kadotetutkasvot.fi. Linkkaan sen blogikirjoituksen tähän alle. Kiitos kun katsoit. Nähdään!